joku sirkustakki päällä edelleen. Oikein virolainen punainen vittuilija. Vie kesäsi perheensä Viron Mustamäen torille ja yrittää saada kaupaksi. Jollei saa, vie muumimaailmaa ja jättää sen lapsensa muumiksi ja muijansa prostikoiduksi. Kyllä. Vähän tommoset sääliapua, nyt säästäkää ne noille muille muuselle. Leikkisesti tota virolaismuijari vois kutsua Nokia Slotaks, joka on paskempi kuin venäläinen perseen suristi. Ei mahdu perseeseen eikä suriseen. Mutta Tervaksen empatiokyky on kyllä virolaista eikä venäläistä laatua. Tankilla yli ja saatana palastikolilla siirtyy päin. Hävitessään käyttäytyy kuin suomalainen mies, itkee räkäposkella ja huutaa, ne jyrää. Tosta jätkästä ei tule mitään muuta positiivista mieleen kuin saatana HIV-positiivinen. Kyllä, Mikko Kivinen, hauska paksu poika siellä pyykkyisiin. On joko rähtiin sekällä. Hän on tehnyt suomalaisen viihteen eteen kaiken saatana aivan liikaa. Mikko Kivinen tuo vapautunut viihde, että hän on itse kuin pahojen poikien laulusta aina mielessä. Kun hän herää, niin hän on tähän unen voi laarkista välittömästi. Laulava näyttelijä tuo Lapinlahden liittyvä, jolla erotettiin yhtyeestä ruuan riittämättömyyden takia. Levyttänyt aivan liikaa siihen nähden, että jätkä ei osaa yhtään laulaa. On vaikuttanut itseään enemmän kuin enemmän on painanut. Kappale älä tule mun ananasta kertoo Mikko Kivisen nälästä ja tilee setin pienestä munasta. Ei ymmärrä talouselämän
kesää pakenee todellisuutta, kuten kunnon eskapisti, jolle arki on murhaa. Tangerin arki ei ole juhlaa, vaan kunnon juhlat on juhlia. Pakon edessä tekee töitä. Sä perustit oman teatterin, että sä voit elvistellä ja olla kukkona tai tuppi mulkkuna tunkiolla. Tangerin taidefestivaali laikkarit tuo sellaista kulttuuria Poriin, jota kaupunki ei ansaita eikä todellakaan saatana tarvi. Tannerin lempipaikka PK taipuu moneksi. Pitkä kikkeli, kummalle kutaa. Halli on kylpää, vai kannatko kakkoseen? Kyllä sä oot ihana ollut, kun ei sua voi olla rakastamatta. PK eli Porin kasvot. Kyllä Sakari Kuosmanen, voi hyvä jumala sentään jatka avautuu tuolta kahvoitessa aivan liikaa. Hän on kasvanut mielisairaala parjossa ja sen vittu huomaa. Todellakin kaunis tää elokuvi, ikuinen toljottaja, joka tunneilmaisu on kapeampi kuin mun autassa käytävän mummon. Kuosmanen on mies, jolle onnistujan roolia viittaa Tuura sovittaa. Se ei jotenkin tuohon naamaan sovi. Kuosmasen Finlandia on semmoista piinaa, että saatana kuolemakin tuntuu terveeltä vaihtoehdolta. Aulava savolainen kalakukko, jonka äänitteitä käytettiin kirjoituskeinona talvisodassa. Kun menee Kuosmasen ravintolaan, tulee paskaa joka reijasta ja tunnista. Kuosmanen tietää, kuinka paljon mahtuu pieneen hidaseen. Kyllä tää kohta loppuu, jaksatte. Tää ei oo kestänyt yhtään läheisiin kauan kuin vittu teidän pelit. Jari ja Palemonen, mitä vittua säkittää, ne edelleen pyörii. Pitkälti kyllä tämä on tämän
köyhyyden biisistä. Tällä hetkellä kun menee hyvin, biisien nimet kuvaa ässien elämää. Kaksintaistelu, parasvalo, onnen hohteesta, loisto. Tällaisina aikoina elokuun yö, kiitos ja kunnia, nauttikaa näistä hetkistä, koska tulevaisuus on julma, heimissä, unohtaa, särkyvällä, pettävällä jäällä, yksi askel liikaa.